käsillä käynti ja sieltä plyometrisellä työnnällä tullaan ylös. Liike taas on äärettömän hyvä ylävartalon räjähtävyyteen. Taas kamppailulla, jos haetaan sitä matto-ominaisuuksia sinne tai lyömisen vähän sitä lisäpotkua. Lähdetään harjoittamaan liike sille helpolla tavalla, että ollaan niin kuin suhteellisen leveällä asennolla. Eli taas tämä liikkuvuudesta kiinni, miten hyvin me päästään tuonne alas. Ja vähän aloitusliike on vähän niin kuin mittarimatoliike. Mennään alas, pidetään jalat mahdollisimman suorassa. Jos pystytään pitämään ne lukossa, niin hyvä juttu. Jos tuntuu liian vaikealta, voidaan pikkasen avata polvia sieltä. Mennään käsillä alas, käsillä käynti, kävellä käsillä ripeästi tuonne punnerusasentoon. Kun me ollaan punnerusasento, sieltä me tehdään niin sanotusti lavalla pieni työntö. Kyynärpäät voi pikkasen joustaa. Ja tavoite olisi se, että me tullaan kahdella tönäsyllä ylös. Eli kädet saa koskea kaksi kertaa sinne maahan. Liikkeestä ei tulla ylös punnerruksella. Eli silloin me taas huijataan. Eli työnnöt pitää olla nopeita. Eli tehdään käsillä käynti, mennään alas. Ollaan täällä. Nyt täältä näin. Lavat tekee työtä. Kyynärpäät voi pikkasen koukistua. Ja kaksi työntöä. Yksi, kaksi. Ja noustaan ylös. Taas täältä, kun ollaan saatu liike tehty, lähdetään uudelleen. Mennään alas. Nopea käsillä käynti. Taas ladataan. Kahdella työnnöllä. Yksi, kaksi. Ja ylös. Hyvä. Jos tämä kulkee hyvin, eikä tuota ongelmia liikkuvuudessa, tuossa ei lisää haastetta, laita jalat lähemmäs. Eli liike voidaan lähteä tekemään ihan jopa niin, että jalat on aivan yhdessä siellä. Mutta kun mennään alas, idea oli se, että jalat pystyy pitämään lukossa ja mennään tästä sinne alas. Eikä lähdetä menemään näin. Hyvä. Eli vielä muutama suoritus. Hyvä. Kun perusjuttu menee, saadaan tehty jo mukava määrä toistoja. Voidaan ottaa vähän haastetta lisää. Tehdään tekniikka yhdellä jalalla. Ja nytten yhden jalalla tehdään, niin on ihan ok, että pikkasen avata sitä polvea auki sieltä, että saadaan takareidesta sitä liikkuvuutta lisää mukaan. Ja sen jälkeen, jos on hyvä liikkuvuus, voidaan tehdä koko liike niin, että jalka lukossa, mutta taas se vaatii myös paljon enemmän voimaa. Eli toinen jalka maassa, toinen on ilmassa. Sama kuin äsken. Lähdetään taivuttamaan alas. Voidaan vähän avata jalkaa. Ollaan punnerusasennossa. Taas kaksi napakkaa työntöä. Yksi, kaksi. Ja ylös. Ja uudelleen. Näin. Ja taas liikkehän voi tehdä vuoropuolin yhdellä alalla. Toinen jalka laskeutuu alas. Toinen jalka ylös, taas alas ja ylös. Eli tämä on se seuraava askel sitten, kun saadaan tehtyä minuutin verran esimerkiksi tätä kahden jalan liikettä hyvällä temmolla putkeen. Eli esimerkiksi yksi hyvä harjoite on niin minuutti tätä harjoitetta jonnekin harjoitteeseen mukaan.